No moi. No. Ai, sori. Moi! Au, hei nyt sä tönit mut pois tosta. Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt vielä nousta siitä. Me ollaan jossain erikoisessa paikassa. Ollaan jo. Ja Janski on kipeänä. Voi raukkaa. En ole. Muuten vaan hirveä yske. Ja raukkaa ihan paskasana. No niin. Elikkä siis, Wildcraftin porukkaa oli ilmeisesti tehnyt mulle synttärilahjaksi tämmösen jonkun kartan. Mä oon ihan ensimmäistä kertaa täällä. Janski, mitä sä menit jo tekemään? Ei mitään. Sikaa. Mulla oli täällä nimittäin jotain musiikkidiskejä, mä olisin ehkä pitänyt heittää ne sinne. Eli siis, hän oli tehnyt mulle lahjaksi tämmöisen kartan, mua ei synttärit tossa 23.7. Ja mun pitää kuulemma pelata tää Janskin kanssa, joten Janski on mukana täällä sen takia. Ja mulla on tässä joku tämmönen kirje, joka mun pitää kuulemma lukea tässä ensiksi. Elikkä katso taas. Hei Wildy, toivottavasti saat käsialastani selvää. Päätimme tehdä sinulle 30-vuotis syntymäpäivälahjan, ja se on 1.7.9 versiolla oleva custom mappi. Toivomme sinun kuvaavan sen, tai ainakin striimaavan Janskin kanssa. Kyseinen custom-nappi löytyy IP:stä bla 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 bla. Sen verran voin paljastaa mapista, että kyseessä on seikkailu kautta parkour-mappi. Voi ei! Missä on päävihulainen, okei? Okay. Meillä siis ei ole tarkoituksena suututtaa tällä mapilla ketään, vaan kaikki NPC:t on valittu tarkoin rooleihinsa. Jopa päävihu. Toivomme kaikkien ottavan kaiken huumorilla ja muutenkin pitävän hauskaa. Mapin nimi siis on... Mikä ihme? Vaniliini. Jotain sinne päin. Vaniliinin. Ootas nyt. Lähetä tämä mappi sitten mulle, koska mä haluan käydä katsoa nää redstoneet täältä, koska toi ovin vaikutti niin siistille. Mut mä tapaan tätä lepakkoa täällä, joka niinku... Tää on siis joku servu. Mä en tiedä missä tää on. Ei paska, no ei kun tää on mun servu. Eli siis sullakin on jotain tekemistä tämän kanssa ilmeisesti. On mulla jotain, mutta mä en tiedä tästä yhtään mitään. Okei, okay. Eli siis vaniliini, niini. Okei, okay. Mutta kumminkin Wildyn synttä. Terveisin kaikki mapin rakentamiseen osallistuneet. Pupuprinsessa, Auku, Kymppidino, Perhokalastaja, Finvis, Tupsujupsu, Raksumies, Tiituus, Tamaus 90, Ilari, Ponkke, Tevalttu, Trojankis, Valetski, Velho, Nelivarvas, Nelikin mukana, moi Neli, Mirokki, Kinni, Candycat, Herra P, Mr. Juho Kakkonen. Neli on yllättäen tehnyt varmaan nämä redstoneit tänne. Se saattaa hyvin olla. Eli siis täällä on säännöt. 1. Ei rikota blokkeja. 2. Ei janskeilua. No vähän paha, kun mä oon mukana. Sä menit tuossa janskeilemaan säätämään ennen aikoja. 3. Ei huijata. 4. Tehkää mitä käsketään. 5. Ei tolppailu. Janski ei tolppaile. Ei. 6. Tottele sääntöjä 1-5. Niin, Janski. 7. Älä vaihda game modea. 8. Muistathan myös seuraavan. PS. Subatkaa Pupuprinsessa YouTubessa. Käykää kaikki tilaamassa Pupun kanava. Mitä no, täällä? Oi. Täällä on joku kirja. Ota hetki. Mä olen hyvä ja muuten puhelimeni. Hyvä. Voi mennä 8 tuntia. Luitko sä tämän kirjan? En. Luepa. Tarvitaanko... No mä otan nää keksit ainakin mukaan ja kakut. Ota se toi toinen kakku. Voi paska. Ja ota puolet keksistäkin. Joo, täällä on toinen kirja. Tarvitaanko me näitä Netherstaria? Anna toinen kirja. Tossa on jotain storia. Okei. Wildy alkoi miettimään, kuinka hänen syntymäpäiväjuhlansa menisivät ja olisiko kaikki valmiina määräaikaan mennessä. Okei. Tätä miettiessään Wildy ei huomannut vaihtaneensa paikkaa kummallisella saarelle, ja ei huomannut myöskään, että Janski tukehtuu, ja saaneensa oudon levyn käteensä. Vasta levyn saatuaan Wildy havahtuu ja katselee hämmästyneenä ympärilleen. Huomaten edessään musiikkisoittimen ja laittaa sinne levyn soimaan.
Levyn alkaessa soida, takaa kuuluu kummallinen ääni ja Villy kääntyy katsomaan, mikä äänen aiheutti, ja näin seikkailu alkakoon. Saanko mä nyt laittaa itse tän tänne? Jee. Okei, me kai mennään tänne. Onko sulla mitään niinku inventorissa? Mulla oli miekka ja näitä tämmösiä peruskamoja. Sä oot mun eka. Hei, sika! Hei! Timppa! Timppa, sika! Mitä hittoa? Niin kuin ne elokuvissa. Tässä on aika julma pahis meillä. Mites tästä nyt pääsee? Haha! Hei, nyt mä oon täällä, mutta... Onks mä tappaa Timppa? Se on ratsastia. Tiputin sut laavaan. Ei se sano mitään muuta kuin tiputin sut laavaan. Sä sanoit sille, että mä kostetaan vielä. Mulle ei oo tullut semmoista. Mulle pas tuli. Ai. Okei, nyt mä selvisin hengissä. Moi. Moi vaan. Okei, täällä on muitakin paikalla. Tapa Timppa, ota arkusta aseesi. Arkku on tyhjä. Onko sillä aseella jotain? Ei. Mulla on pelkästään tää musiikkidiski. Oliko täällä arkussa jotain? Saiko se jotain? Ei mitään vitun tietoa. Täällä on nyt pikki. Lisää. Täällä on pupun talo. Menin sinne. Jääkaapissa on ruokaa ja ylhäällä yllätys. Mene Ilari sen kanssa piknikille. Ilari, me päästään piknikille! Miks mä en oo piknikille? Täältä tuli toinen musiikkidiski. Mä en osaa mennä tästä ovesta. Tää mappi on itseasiassa... Nää hommelit on tehty siististi tänne. Esim. Tämä. Miten tän on... Siinä on niinku tämmönen juttu niin. Portaan päällä. Miten tänne huoneeseen pääsee? Mä en tiedä. Jääkaapista sai ruokaa, joo. Ylhäällä yllätys. Miten päästään Ilarin kanssa piknikin? Hei, tossa on joku kolo. Siihen pitää laittaa varmaan vipu. Mistäs me vipun pöllitään tähän hätään? Janski ja kesäfons. Loistofarmi, dino, pupuntalo, piknikpaikka. Okei. Raksu. Moi Raksu. Mitä kuuluu? Mene taloon, siellä on yllätys. Missä täällä on talo? No se pupuntalo. Fuck. Mä en osata mennä sinne ylös. Kato, onko täällä jotain? Täällä on piknik. Ei, täällä on Ilari. Se on piknikillä täällä jo. Oo. Moi Ilari. Sanoiko se mitä? Mene kymppidinon luokse, hän antaa lisää ohjeita. Täällä on lohta. Mä otan lohta. Mäkin vois ottaa lohta. Dyn dyn dyn. Dyn dyn. Eikö sä lukenut noita kanoja? Ei mulla oo mitään dyn dynejä tullu. No kato, kato nää nimet. Missä? Ai dyn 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 dyn. Loistavaa. Mä oon vähän pihalla tänään. Älkää välittäkö ihmiset. Voinko mä heittää niin, sitä lisää musiikkia? Okei, mennään sinun dinon luokse takaisin, missä dino oli. Mä oon mennä tätä puurunkoa pitkin. Moi Pasi. Mä tapoin Timppa! Hei, hyvä! Mä saan sinun vippuun Timppa. Pasi sanoo mulle, että hei Vildy, apuasi tarvitaan. Apuasi kuulemma kaivataan pellolla, joten viitsisitkö mennä katsomaan, mikä siellä vieoilla? No käymään siellä pupun talolla eka. Hmm. Eli sinne piti tappaa Timppa nyt niinku ihan oikeesti konkreettisesti. Ei sentään in real life. Oho. Sitä. Hei, nyt mä sain. Okei. Ruokaa. Minecartti. Sika, veit mun oma. Okei. Eli Minecartilla... Nyt meidän piti mennä pellolle. Nää on siistejä nää botit täällä. Mä en nyt edes osaa tehdä tällaista. Ne on hienoja. Saanko meidän harvestaa tää pelto? Ehkä. Mutta Raksu sanoi, että meidän pitää mennä taloa. Mennäänkö me nyt tätä vähän väärässä järjestyksessä? En mä tiedä. Koska siis, mietitään nyt. Timppa piti tappaa. Taloon piti mennä piknikpaikalle.
yritäis nyt niinku tehdä tää järjestyksen. Ehkä Pasi tulee tähän, että tässä sanoo, että pellolle. Mitä Raksu sanoo pellolla? Taloon. Sitten mennään taloon. Pupu sanoo, että ylhäällä yllätys, ja sitten mennään piknikille. Aika jännä juttu. Ja täältä pitää mennä Dinon luokse. Ja Dino on taas tuolla. Joo. Timppa syntyy uudelleen. Voi ei. Ja nyt pitää tappaa Timppa. Ei, onko sinne arkkuun tullut nyt jotain? Ei oo. Tulee hyvä ja mätkäse. Hei, tässä on minecartti. Niin joo. Mut mätkäse Timppaa, saat itse. Mä käyn tappaa se. Kuole. Haha. Noniin, meneekö me minecarttuun? Mennään. Sä veit mun kartin! Hei, siko! Lähetäks sä sen? Hei, nyt se tulee! Oho! Mä en pääse. No ehkä mä hakkaan tosta. Eiku hetken, mitä mä nyt teen? Tällä ei voi hakkaa. Jätkä meni ennen mä mua. Mä jään nyt tänne sitten. Siinä meni se juttukin pois. Voinko mä teleportata? Tele. Moi. Eli siinä vissiin tuli toi... Eli Janskin vararetti. Mun pitää mennä tonne. Okei. Okay. Gold Nugget, huoltotunnelin avain. Minnes mä tän avaan? Mitä? Avaimen reikä. Hei, tänne vissiin. No, mä menen täällä jo. Ei kun damn! Mä laitoin ton huoltotunnelin avaimen tänne. Mutta... siitä ei tapahdu mitään. Onks tässä joku... Odotas hetki, mun pakko... Mä sain vivun jostain. Joo, mä heitin sen siihen maahan. Mä kaikkea vaan dykkaa paikkoja. Mistä sä tuon vivun sait? Okei, eli sun piti mennä tää minecart-hommeli nytten ihan ekana. Okei. Tässä olisi ollut ovi, josta sä olisit päässyt, mutta se oli tarkoitettu mulle. Okei, joo. Mutta kun mä en päässyt siitä niinku sen aidan läpi, niin... Niin, no joo, se on kyllä vähän... Janski-janskeili. Mutta siis nyt mulla on Gold Nugget täällä. Tuossa lukee, että avaimen reikä. Se on dispenser. Mutta siis jos mä laitan sen tuohon, niin sehän vaan sylkee sen mulle takaisin. Heitä se sinne johonkin. Mä siis laitoin sen tänne dispenseriin. Tunneli on sortunut. Käytä huoltoreittiä. Mistä sä nämä kaksi vipua sait? No siis arkusta ja en tiedä muualta. No sitten mä varmaan vaan heitän tänne justiin ton vivun tohon. Täällä on joku nappi. Selvisit sittenkin kaivostunnelista, Vildeem. Odotan sinua ihan perällä talossa ja minulla on essu päälläni. Olenhan sinun kokkisi. Tavataan siellä. Tiedän jotain Tevdinin ilkeästä suunnitelmasta ja siten osaan neuvoa sinua pelastusoperaatiossasi. Okei. Herra peihän se siinä. Seko on mun kokkini. Kunhan seuraat Vildy-polkua perille asti, niin et voi olla huomaamatta katosta, missä kokki odottaa. Okei. Vai tää kokki? Onkohan se ihan kirjaimesti? Piiiif! Mitä hittoa Piifkin täällä tekee? Täällä jossakin on salainen reitti ja sinun pitää löytää avain ikivanhasta talosta. Tuossa on nappi seinässä. Missä? Tuossa. Arkku. No siellä on pihviä. Jee, yllätys. Mitäkö nälkä ehdit tulemaan? Jossakin salainen reitti. Miksi musta tuntuu, että jos mä menen tänne, niin... vaikka käy huonosti. Jos mä uin tätä ylöspäin. Onks täällä se salainen reitti? Au, hukun. Äi. Täällä on chesti ainakin.
Mitäs chestissä? Paidat meille. Paidat, yes. Au, melkein kuolin. Niin mäkin. Jätkä vei mun timanttiarmori. Tässä lukee, että Wildyn paita. Joku Wildyn plate. Plate. Sika. Niin oot. Mitäs tuo on kädessä? Kirja. Joo. Ei, täällä on jotain. Mitä lukee kirjassa? Vikoilla sivuilla. En jaksanut lukea. Lue sinne. Okei. Okay. Muistithan laittaa salaisuutemme varmaan paikkaan vintille. Sitä ei saa kukaan elävä persoona löytää. Muuten Tevdin on meille ikuisesti vihainen ja kiroaa ikuiseen kadotukseen. Muistat varmaan legendan siitä, kuinka paholainen syntyi ja nousi täällä valtaan. Se ei ole mitään tarua, vaan totisinta totta. Sain sen itse vahingossa selville nuoruuden päivinäni, ja olen joutunut katumaan sitä päivää joka ikinen sekunti. Sillä paholainen on Tevdin, ja hän ei anna minulle sitä ikinä anteeksi. Hän langetti minun päälleni tämän kirouksen, et elän niin kauan kuin salaisuutemme on tallessa, ja hän saa pitää paholaismaisen valtansa. Muussa tapauksessa joudun ikuiseen kadotukseen. Enkä halua itselleni moista kamaluutta. Ennemmin ikuinen elämä kirouksen kanssa kuin ikuinen kadotus tyhjyydessä. Ymmärräthän minua. Okei. Okay. Jatkuuko tämä vaan aina vaan tässä? Joo, jatku. Höö. Wow. Okei. Okay. Tää mitä? Jos me tonne mennään, me päästään oikein ylös. Onneksi kukaan ei tule keksimään, mihin avain menee, taikka, vaikka löytäisi sen sattumalta. No mä katson tää yläkerran täältä. Pasi on taas täällä. Hei taas, Wildy. Kannattaa kokeilla alinta uunia. Mä ainakin näin huomasin vakoillessani talon asukkia. Dyndyn kananraanto avain. Okei. Oi dyn. Puuhiiltä. Eikö se kerja pitänyt viedä tänne ylös? Piti vai? En minä tiedä. Tuukko mä sinne alas vai? Sitten mä katsoin, että pääsinkö mä täältä jotenkin järkevästi takaisin. No. Ei kun joo. Ai, tästä ilmeisesti pääsee tosiaan. Ah niin, tää menee tälleen joo. Eikä se mua nyt dyn kananraato avain. Mä en tiedä, mitä mä sillä teen. Pitääks mun kokata yks semmonen? Kokeillaan. Siellä paistuu dyn-dyn-karanraato. Ei, nyt on vaan kokattu kana. Ainakin saatiin vähäks aikaa valoa tuosta. Onneksi kukaan ei tule keksimään, mihin avain menee, vaikka sen löytäisi sattumalta. Pitääkö se kukata sitten tuossa ylemmässä uunissa? Eiku hei! Pitääkö se heittää tohon? Ilmeisesti ei. Eiku tätä on. Mihin hemmettiin täällä pitää mennä? Avaimen reikä pitäisi löytää. Tossa on tommonen... Mutta pitääkö heittää sitten oikea määrä noita asioita? Ei. Kannattaa kokeilla alinta uunia. No me paistettiin siinä yksi kana. Me ollaan vähän jumissa tänään. Miksi täältä pääsee takaisin ylös, että jos ei se... No ei se tarkoitus olekaan mennä ylös, ellei ole aivan pakko. Niin, mutta niinku tähän kerrokseen, että onko se täällä jossain se? Hei, täällä on joku ovi! Ei kun niin, missä? Täältä me tultiin, ei mitään. Dyn. Ei, täällä menee portaat ylöspäin. No mä sanoin niistä! No, sori. Oletko sä kattonut nää arkut kaikki? Olen.
Miten ihmeeseen? Mistä päiväkirjaan piti jättää tänne vintille ja tässä sinne? Lukiko siinä semmoista? Muistithan laittaa salaisuutemme varmaan paikkaan vintiä. Meidän pitää vissiin löytää, kato se salaisuus sieltä vintiltä. No voihan se, en mä siitä tiedä. Varmassa paikassa vinti. Ollaanko me nyt jumissa? Ollaan. Se on varmaan täällä niinku justiin jossain hyvin pienessä kolossa joku chesti. Tosta pullaan pois. Mun on pakko käydä sammuttaa valot. Okei. Vildu. Mä löysin. Mä löysin. No joo. Missä sä oot? Mä kuulin pistonin, mutta missä sä olit? Alakerras. Hei, mä löysin yhden uuden dyndyn kananraatoavaimen. Okei, mistä? Täällä on joku arkku. Siellä oli yksi dyndyn kananraatoavain. Mut mulla ei mitään haisua, mitä tää teki. Eli siis missä sä olit? Siis tää sytyttää vaan valon hetkeksi. Mä kuulen jonkun pistonin. Joo, se sytyttää valon edelleenkin hetkeksi. Ai siellä? Joo, joo. Missä? Nappi on täällä. Mitä ihmettä? Kato sitä seinää siinä. Se sytyttää... Hei tohon! Ei kun ei siinä ole mitään. Toiselle puolelle se lampun kohtaa. No. Katsotaan se. Painapa sitä nappulaa. Mä yritän katsoa, että tapahtuuko täällä jotain. Ei. Ei.